lonkero tuolla kassissa. Tänään ensi viikolla alkaa. No en tiedä vielä ensi viikosta, mutta ensi kuussa ainakin alkaa niin kuin tipaton kuu. Uskotaan älkää. Kyllä, niin alkaa. Silloin mä käyn salilla saatana kuin vanha sika. Kuten niin vanha sika kuin Mike Sireen. Se on semmonen pullakäsi ja sen pitää vetää vittu steroideen vittu, että saa isot ja... isot ja kovat haulikset. Ja käsivarret. Aina semmonen. Ootko kova jätkä, kun sä vedet jotain vitu... Mä otan hormoneja, ootko? En. Perkele. Koita kasvaa aikuisiksi vitu pullakäsi ja tota... se mistä mä nyt aloitan intro, mä juon noin. Mä aloitan kohta sen tipattomaan ja mä luon rupeen taas käymään. En kerro tässä julkisesti enempää, mutta... Sanon vaan sen, että... Jos et saa, sulla tulee taas uudet pullakädet, niin... Käy treenaa ja vedä lisää vittu treenaa, ei ole enää ja sypiä ja niin poispäin, niin tota... Tää on ihan viesti sulle, jos sä katot tän videon. Joo. Niin tota... Jos et katso, niin ei se mitään, mutta... Nähdään ylilaudella. Moi moi!